eihän se ole mikään oma valinta tietenkään. Mutta tavallaan mä oon myös sitä mieltä nimenomaan, että kukaan ei tuu sua kotoa hakemaan, että sit pitää itse just lähteä vaikka sinne. Niin kun... Pitää kerätä se rohkeus, että... Niin. Se tavallaan täytyy tulla siitä ihmisestä itsestään, mutta voidaan me niinku rohkaista ja yrittää antaa niitä mahdollisuuksia ja vähän niinku, ikään kuin kannustaa, ottaa mukaan. Niin mä yritin niin kun päästä niin kun siihen isoon kaveriporukkaan, just siihen, mihin te olitte. Mutta mä en koskaan päässyt. Tämä podcasti on tuotettu yhteistyössä Hattulan nuorisotyö, SPR, Hattula-osasto ja Vau Audion kanssa. Täällä tänään puhumassa teille on minä, Eetu, Aava ja Anni. Me ollaan valittu aiheeksi yksinäisyys, jota käsitellään nyt omassa porukassa omien kokemuksien kautta. Ja myöhemmin meillä tulee tähän haastatteluun opiskeluhuollon psykologi. Mites, onko teillä niinku minkälaisia kokemuksia yksinäisyydestä? Antaako vaikka Eetu? Ei niinku silleen ole niin sellaista kunnollista yksinäisyyttä tullut, mutta mä oon tuntenut oloni niin kuin erilaiseksi. Me ollaan oltu siinä niin kuin stereotyyppisesti, kun ajatellaan yläastetta. On se yksi, missä on kaikki ne kovat pojat. Tai semmoinen niin taas iso porukka, joka perseilee ja kiusaa opettajia ja onko päätä kaikille. Niin me ollaan oltu siinä porukassa Annin kanssa. Siis tavallaan se on jotenkin outoa, että nyt me ollaan tekemässä tällä yhdessä podcastia, kun eihän mä nyt ikinä olla, tai siis en mä nyt pidä itseäni mitenkään pahimmana koulukiusaajana, mutta mä sanon, niin kuin voin ihan rehellisesti myöntää, että mä oon ollut siinä ryhmässä, joka kiusaa ja niin kuin halveksii ja haukkuu muita. Ja tavallaan mä oon yhtä lailla osallinen, jos mä vaan hiljaa katon siinä vieressä. Että tavallaan, että nyt jotain perseilee tuolla, niin että tavallaan olen kiusaaja, koska mä olen sen hyväksynyt. Siis meitä oli varmaan 15 henkeä siinä porukassa, ehkä enemmänkin. Niin se oli sen... enemmänkin, ainakin ajoittain. Niin se oli sen ryhmän niin kuin sisällä semmoista päänaukomista. Että se, kun aukoo koviten päätä, niin sillehän ei sitä auota takaisin. Ja se on niin semmoinen johtaja tai silleen, että se, niin kuin, se määrää. Ja se on aina semmoista ollut ainakin meillä, että jos et sä ole paikalla, niin sä oot se, kenestä puhutaan selän takana. Saatika, jos sulla on jotain muita kavereita, jota sä niinku erehdyt näkemään vapaa-ajallasi, niin hei, kuulit sä, että toi hengaa niinku ton kanssa. Joo, siis niinku, ja mun mielestä se on ihan kamalaa, että me ollaan niinku, tai se on ollut se niinku ystäväpiiri, mutta siinä ei ole yhtäkään ystävää. On tavallaan siinä vaiheessa, kun me ollaan siitä ehkä sit lähetty, irtaannuttu tai jotenkin ei ole vaan niinku tullut enää hengattua siinä, niin sitten on niinku huomannut, että eihän siinä oikeasti ollut niinku mitään järkeä. Että tavallaan kyllä mullakin oli, että jos niinku Aava sattui vaikka olemaan pois, niin olihan mulla vähän semmoinen, että niinku, mitä mä niinku teen tässä. Että tavallaan se ehkä tarvii sen. Niin, tarvii vähän niinku jonkun siinä ryhmän sisällä, että sitten niinku me ollaan Annin kanssa oltu semmoinen duo siellä niin, varmaan aina niin. Porukan sisällä. Mutta tavallaan kyllä tuohon on vaikuttanut kaikki niinku, vaikka sosiaalinen media, snappiryhmät. Ai että. Siis se oli niinku ihan kamalaa, niin kuin suoraan sanottuna. Niin, siis tavallaan, jos on jotkut niin kuin juhlat tulossa, jonkun synttärit tai ihan sama, joku tämmöinen, niin kuin joku tapahtuma tulossa. Joku, mitä suunnitellaan. Mm-hmm. Sitten sä et olekaan ollut paikalla koulussa. Niin. Sä oot ollut kipeä, sä oot ollut reissussa. Yhtäkkiä sua ei siis muisteta. Ei. Mä oon kadotettu. Jos et sä ole ollut sillä hetkellä, kun se idea on syntynyt. Siitä on tehty jos uusi snappiryhmä ja siellä puhutaan. Ja sitten tosi moni teki silleen, että just vaikka oot ollut kipeänä, et ole ollut paikalla, niin sit kun kysyt, että hei, että kuulin, että pidät jotkut bileet. Ei me varmaan mitään. Tai silleen, että, niinku, että sut jätetään ulkopuolelle automaattisesti. Se tavallaan ehkä kuuluu siihen yläasteeseen, mutta onhan se mun mielestä siitä kuuluu kasvaa siitä pois ja pitäisi jättää sinne yläasteelle, koska kyllä mä ainakin huomaan, että se joihinkin on siitä porukasta vielä jäänyt. Ja tavallaan itse jotenkin toivon ja yritän siitä koko ajan pois ja oon ehkä pois päässytkin. Mutta oikeasti niin toikin on ihan idiotismia, mitä mekin ollaan niin tehty. Tai siis niin tavallaan mitä se ryhmä on tehnyt. Tai silleen, että siinä niin huomaa sen, että siinä on oikeasti aika kova ryhmäpaine. Tavallaan, että sä et voi sun kavereiden mielestä olla muiden kaveri, jota ne pitää vaikka erilaisena. Ketkä on sun mielestä ihan hyviä tyyppejä. Tai auto-armiassa, jos kouluryhmässä opettaja laittaa sut jonkun mukaan erilaisen tyypin kanssa. Joka ei ole sitä kaveriporukasta. Oot sen kanssa ryhmätyössä. Juu, ja sit sä niinku tutkis sen kanssa toimeen. Teet sitä ryhmätyötä. Sitten se niinku ensimmäisenä nauraskellaan, että mitä sä teet ton kanssa, onko se joku uusi kaveri ja hehehehe. Juu, ja sit niinku
Mä oon sitä mieltä, että jos sä puhut ihmisistä ilkeästi tai puhut ihmisille ilkeästi, oot ilkeä kaikille, niin et sä voi olla niin kuin mitenkään ystävällisempi itselleskään. Et ei siinä niin kuin voi kukaan voida hyvin, jos sä oot niin kuin ilkeä, koska jos sä puhut muista ilkeästi, niin miksi et sä alkaisi ajatella itsestäsi? Ja sitten kun se ryhmä on ollut sellainen, että siellä on nauttu päätä ja haukuttu, se on ihan perus, että sulle on sanottu siinä jotenkin, että on hiljaa läski tai jotenkin tälleen. Siis nyt ihan kamalaa kielenkäyttöä. En mä ainakaan voinut hyvin silloin, kun mä pyörin siinä porukassa. Joo, en mäkään. Musta tuntuu, että noilla niin kuin vanhoilla yläastetyypeillä on jonkinnäköinen niin kuin ennakkoluulomusta. Ja varmasti on kaikilla kaikista, mutta siis semmoinen, niin kuin, että mä oon semmoinen perusluonteeltani kaikkien kaveri, joo. Niin sitten nyt lukiossa varsinkin. Kavera on kyllä kaikkien kanssa. Niin musta tuntuu, että siinä on ollut vähän semmoinen muuri. Että ekana vuonna en mä uskaltanut kellekään puhua. Tavallaan lukiossa niin kuin huomasin, että ekana vuonna just, että tavallaan sitten kun meidän porukasta siellä ei ole ketään, tai siis yläasteella muutenkin, se porukka jäi yläasteelle. Ei niin kuin enää se kesä, kun mentiin lukioon, niin mulla oli jo uusia kavereita. Joo, niin en mä jaksanut olla enää siinä porukassa, se oli ihan pelleilyä. Niin ehkä totesi, että on parempaakin tekemistä ja on ehkä oikeitakin ystäviä sitten. Mutta niin kuin silti, että ne ihmiset, jotka on nähnyt mut yläasteella, ei ne ole nähnyt mua silloin kesällä. Ja ei ne tiedä, kenen kanssa mä pyörin. Niillä on se käsitys, että mä oon niiden kaverit, kenen kanssa mä oon ollut yläasteella. Niin musta tuntuu, että lukion eka vuosi oli vähän sellaista jäänmurtamista. Että kun siellä enemmistö onkin sit oikeasti niitä, ketä me ollaan tyyliin kiusattu. Niin. Että me ollaan oltu vähän silleen. Sitten meet sillä moi, mä oon ihan hyvä tyyppi, että tehdään vaan ryhmätyötä. Ja sitten ne on ehkä, niiden oletus on se, että mun suusta tuleekin jotain kauheata. Ja sitten mun oletus on se, että ne pitää niinku mua jonkinlaisena kiusaajana ehkä. Mutta oikeasti nykyään niinku, että kyllä mä väitän, että lukiossa ei mulla niinku, kyllä mä oon aika lailla kaikkien kaveri. Joo. Nyt jos palataan noihin omiin kokemuksiin, niin kyllä se mullakin tavallaan tipahtaa just sinne yläasteen aikaan, että tavallaan on ollut siinä kaveripiirissä, just siinä samassa isossa. Se on muuttunut jonkin verran, siellä on tullut lisää tai joku on lähtenyt ja sitten ei siinä, niin kuin, jos sä oikeasti tarvitsit niin kuin ystävää, onhan sulla niitä kavereita, mutta jos sulla on oikeasti joku, niin kuin, että joku on huonosti tai jotain on tapahtunut, niin eihän siinä porukassa, ethän sä vois suuta avata. Että niin kuin ensimmäisenä joku on varmaan sanomassa sulle, että pitkä. Niin voi, mulla on ongelmia. Tai sitten sun asioita levitellään. Joo, sit ne on niin kuin koko kaupungilla. Joo, se oli kyllä kans, että sä kerroit jonkun, että tää on sit salaisuus, että älä kerro tätä. Joo, auta armias, kun sä et ole paikalla. Ja siitä tietää koko koulu. Sitten oot silleen, hei, yes. Ja sit sulle odotan päätä 2 viikkoa sitten. Niin. Onko sillä niinku mitään väliä, että jossain yläasteen kaveriporukassa sun sanalla on jonkinnäköinen painoarvo, kun mietit jälkeenpäin, niin sä et ole todellakaan voinut hyvin. Sä oot ollut kauhean ilkeä kaikille tarvittaessa. En mä nyt usko, että kukaan lähtökohtaisesti haluaa olla perseestä. En mäkään. No ei nyt ainakaan ensimmäiseen tunne. Niin, että tavallaan niinku, ei se ole niinku mitenkään kiva tilanne. Enkä mä usko, että tavallaan se yläaste nyt vaan on semmoista. Kaikki tuntuu niin kauhean isolta ja hirveältä. Ja hormonit pyörii. Niin, ehkä se johtuu niinku ihan siitä. Niin tavallaan kaikki otetaan niin raskaasti. Ehkä meillä on tavallaan sillä hyvä tilanne, että me nimenomaan ollaan pienestä koulusta. Ihmisiä on tosi vähän. On. Niin kuin, että tavallaan sitä apua. Oppilaat pystyy mennä niin kuin opettajille sanomaan. Juu, ja tavallaan se on sitten kuitenkin keskenään semmoista kinastelua tai semmoista niinku. Niin, ei tavallaan, en mä nyt voi sanoa, että ei ole oikeaa ongelmaa, totta kai on, mutta tavallaan ehkä kuitenkin tämmöisessä tuppukylässä niin se jää tietylle tasolle. Niin, siitä ei tehdä mitään iso juttu. Siis siinä on se tietty raja, se on se tasolla semmoinen pienen painin ja sitten sitä on selvitelty ja se on siinä, ne vaiskaa kättään, ne on kavereita taas. Joo, mutta ei se tavallaan mene sen pidemmälle. Kun tuo yksinäisyys, se on niin semmoinen niin kuin laaja juttu, että tavallaan, että vaikka meilläkin niin kuin ehkä tommoset pääasiassa kokemukset on yläasteelta, mutta on niin kuin, totta kai niin kuin muustakin elämästä sieltä yksittäisiä kokemuksia, että vaikka jos olet eronnut tai jos sä oot jossain toksisessa suhteessa, kaverisuhde tai parisuhde ihan sama, niin tavallaan siinä on voinut tuntea olonsa tosi yksinäiseksi, mutta tavallaan mun mielestä se yksinäisyys on vähän sellainen, että ei saa niinku ehkä kuitenkaan niinku luopua toivosta tai silleen, että vaikka jos sua on kiusattu, niin ja se on ihan kamalaa, mutta tavallaan niinku, et voi tuomita kaikkia ihmisiä sen perusteella. Että sä et vaikka uskalla tutustua uusiin ihmisiin, koska sä pelkäät, että sua ei hyväksytä.
Koska tavallaan eihän kaikki ole samanlaisia. Ei tietenkään. Mä olin just tulossa tähän, että tavallaan onko teillä mitään mielipidettä siihen, että voiko sille tavallaan yksinäisyydelle itse tehdä jotain, pystytkö vaikuttaa siihen jotenkin. Ei voi sanoa, että se on vaan tietenkään itsestä lähtöisin, ei tosiaankaan ole. Mutta tavallaan just se, että mitä sä sanoit, että ei voi tuolla perusteella, että tavallaan et sä voi ruveta pelkään sitä, että kaikki on samanlaisia. Niin. Että se voi niinku leimata ihmisiä sen perusteella. Niin ja kun mun mielestä meitä on niinku muutenkin moneen junaan täällä, että kyllä kaikille löytyy joku porukka, joku ystävä. Aivan varmasti. Että sit vaan kun osaa etsiä oikeasta paikasta. Aloittaa vaikka jonkun uuden harrastuksen tai jos vaikka on tosi kiinnostunut videopeleistä tai mistä nyt ikinä onkaan, niin en mä tiedä, mä pelaan videopelejä, mutta mä vaan ajattelin, että esimerkiksi mun veli, niin kun mä oon ollut semmoinen, että mä hengaan aina ulkona kavereiden kanssa. Ja mun veli on taas silleen, että se on ollut silloin, kun se on asunut vielä meille, niin kuin kotona, se on mua vanhempi, niin se on pelannut. Mutta se on pelannut niin kuin kavereiden kanssa. Että tavallaan eikö Niin, tavallaan onhan sekin ajanvietettä, mutta sitten taas kun meillä ei ole ehkä kokemus semmosesta, niin sitten me ei jotenkin osata ajatella, me ollaan nyt samaa pelaat. Niin. Mutta sitten tavallaan kun se on sitten sanonut just, että kun mä oon mennyt, että hei, sä on pelaat, että tee jotain järkevää. Että ei kun tää on niin kuin mitä mä teen mun kavereiden kanssa. Että tavallaan kyllä mä uskon, että kaikille löytyy niin kuin se oma tapa viettää aikaa ystävien kanssa niin, tai tavallaan tutustua ihmisiin. Joo, tavallaan pitää. Toki voi olla niin kuin oikeasti pahojakin ehkä traumaa ja semmoista pelkoa just siitä, että sua ei hyväksytä just semmoisena, kun sä oot tai sua on kiusattu koulussa tai vaikka työpaikalla tai siis missä vaan. Ja niin kuin jätetty ulkopuolelle ja sä et ole löytänyt sieltä sit niin kuin ystäviä. Mun mielestä tuossa lähtökohtaisesti, jos sä kauheasti pelkäät, että sä tuut niinku hylätyksi, niin sun pitää oppia niinku mun mielestä tavallaan rakastamaan ittees, että sä voit niinku antaa sen mahdollisuuden muille. Että tavallaan just se, että sä pelkäät, että sä tuut niinku hylätyksi, niin se heijastaa ehkä myös sitä sun omaa niinku epävarmuutta. Kyllä mä ainakin huomaan, varsinkin ehkä parisuhteessa tulee niinku ilmi se, että jos ei sulla ole niinku hirveästi kavereita, ja sitten se toinen on niinku koko ajan menossa ja että hei, hän menee tonne ja on niinku näkemässä tota ja tätä ja seuraavana iltana tätä ja tota. Niin tulee sulle itselle vähän, että miksi sä oot taas menossa. Ja niinku, en mä tiedä, tuleeko sitten semmoinen morkki sitten itselle, että itsellä ei ole. Tai en mä tiedä morkkis, mutta semmoinen kateus ehkä, että itsellä ei ole. Mutta sitten kun itsellä onkin, niin sitten tavallaan sit se on ihan ok, että se toinenkin menee. Niin, no ehkä se on vähän semmoinen epävarmuus. Se niinku heijastuu sinne. Tai ihan missä jos sua on petetty aikaisemmin, niin en nyt voisi sanoa totta kai, mutta niin kuin, totta kai se todennäköisemmin heijastuu sinne seuraavankin parisuhteeseen, vaikka sitä ei tosiaankaan saisi viedä sinne, sun pitäisi siitä käsitellä se. Niin kuin vaikka sä olisit sen käsitellyt, eihän se niin kuin mihinkään häviä, kyllähän sä sen aina niin kuin muistat. Sua on satutettu pahasti. Ja tavallaan niin kuin, mä oon itse ollut, no niin tavallaan tämä on jotenkin huvittavaa nyt tästä puhua, mutta mä oon ollut niin kuin seurustellut 16-vuotiaana vuoden semmoisen pojan kanssa, joka on ollut mua 2 vuotta vanhempi, tai 1,5 vuotta, mutta kuitenkin, niin se oli semmoinen, että en mä saanut nähdä mun kavereita. Se oli tosi kontrolloiva, ja se on ihan kamalaa, että ton ikäisenä, kun mä mietin niin kuin, millaista niin kuin jälkeä se on muhun jättänyt niin kuin nykypäivänä, että en mä saanut niin kuin nähdä mun kavereita, ja mä olin aivan yksin siinä, ja sittenhän se, just että se on niin kuin pettänyt mua, mutta tavallaan se on jotenkin niin kuin huvittavaa, että mä oon ollut silloin niin nuori, ja se on tuntunut silloin, tai totta kai ei se vähätellä. Että se on tuntunut tosi pahalta ja se on ollut tämmöinen teini-juttu, mutta kyllä se niin kuin, tai ehkä sen takia se tuntuu enemmän pahalta, kun ei ole ollut aikuinen silloin, koska ei ole osannut käsitellä sitä asiaa. Sitten se on vaan ehkä jäänyt ja sä oot vihdoin päässyt eroon siitä, että ootte eronnut ja sit sä oot silleen hehe, niin. Naureskellut sille. Säkin oot vähän ehkä semmoinen, että sä oot huono käsittelemään asioita ja sit sä naurat. Joo, mutta tavallaan niin se on ollut oikeasti mun elämäni kamalin vuosi ja mä en muista edes sitä ajasta, niin kuin sitä vuodesta paljon mitään. Että mä oon niin pyyhkinyt sen kokonaan mun mielestä. Mutta se on ihan kamalaa, että mä oon ollut silloin niin nuori, että tavallaan, en nyt sano, että tyhmää nuori, mutta siis, että mä en ole niin kuin asettanut semmoisia rajoja, vaan mä oon tehnyt kaikkeni yhden ihmisen takia, joka on niin kuin semmoinen vähän narsistipiirteinen. Että tavallaan tosi kontrolloiva, puhuu tosi ilkeästi kaikista mun lähimmistä ja tällä, että se on niin kuin erottanut mut kaikesta, niin kuin mikä on niin kuin mulle normielämässä tärkeää. Ja mä oon niin kuin antanut sen tapahtua. Että tavallaan, en mä sano, että se on itse aiheutettua, vaan on se vähän tämmöistä tyhmyyttäkin, että ajattelee sitä toisesta hyvää, vaikka se toinen ei ole millään tavalla hyväksi. Että se on ollut niinku kyllä niinku, ehkä mun elämäni kamalin vuosi, voin niinku heittämällä sanoa. Kyllä mä huomaan sen nykypäivänä vieläkin, että musta on ehkä sitten tullut semmoinen, että mua ei enää niinku kiinnosta. Ja en mä pysty ottaa niinku
tosissani vaikka, jos joku onkin silleen niin kuin käyttäytyy hyvin. Niin siihen tavallaan mä vähän niin kuin naureskelen silleen. Joo, ja sitten tulee mulle sellainen, mitäköhän niin tulee viestiä, mitäköhän toi haluaa, että onpas toi nyt kiva. Tai tavallaan jo kauhean ennakkoluulo, että kukaan ei voi olla niin kuin luonteeltaansa tosi hyvä. Mutta se on tosi surullista, koska en mä ajattele ihmisistä pahaa, mutta tavallaan, että tommonen, että mä oon ollut oikeasti ihan yksin sen vuoden. Että mulla on ollut silloin onneksi hevonen. Että se on ollut ainut, mikä mut on niinku pitänyt silleen ehkä järjissäni, koska mä oon ollut 16-vuotias. Silloin on muutenkin ollut tommonen yläaste, toksiset piirit ja lukion alku, kaikki tommoset isot muutokset elämässä. Ja sit sulla on yksi ihminen sun elämässä ja se ei ole sulle millään tavalla hyväksi, niin se oli niinku kyllä semmoista, se oli persistä, en mä niinku tee. Musta mä olin niinku ihan yksin. Ja yrität sanoa, että hei, toi ei välttämättä toi ihminen ehkä ole sulle hyväksi, että se muutu, vaikka sä niinku uskot siitä kuinka hyvää, mutta tavallaan kun sä oot niin semmosessa, että kyllä se niinku ei, tavallaan se pitää ensin itse tajuta, ei siihen kukaan ulkopuolinen pysty sanoa mitään. Että tavallaan ainut asia, mitä mäkin olen voinut tehdä, niin sit vaan niinku ottaa aikaa ja ymmärtää, että kyllä se sieltä niinku, kyllä sillä joku hoksotin vielä niinku herää, että ei tossa ole mitään järkeä. Tavallaan mulla tuli tää ehkä mieleen siitä, kun nykyään kun sä laitan TikTokia, niin siellä on just tosi paljon jotain yläasteikäisiä tai lukion ykkösikäisiä, jotka käy samanlaisia suhteita läpi. Ja se on tosi niin kuin, että se sosiaalinen media on tuotu tosi paljon siihen. Että nykyään se on ihan normaalia, että suututaan siitä, jos sä laitat kartan pois Snapchatissa. Tai tiedättekö silleen niin kuin ihan ihmeasioista. Stalkataan ihan hullun lailla. Siis tavallaan pitäisi mun mielestä siinä ei mitään normaalia. Niin. Että tavallaan niin kuin, tommoinen sosiaalinen media mun mielestä myös niin kuin tappaa tuommoista niin kuin ihmisten välistä luottamusta ja sellaista niin kuin ehkä tietynlaista rakkautta, koska siellä se asiat, mitä sä näet, siellä ei aina ole totta. Se levittää hirveästi epävarmuutta ihmisiin. Varmasti vanhemmat ihmiset tajuaa, mutta varsinkin siinä yläasteisessa eihän sulla ole mitään semmoista medialukutaitoa. Ei todella. Ei sulla ole mitään silmää katsoa, että mikä on totta. Sähän uskot siis aivan kaiken, mitä sulle syötetään. Joo. Ja sitten niinku joku pettäminen just. Se on ihan normalisoitua nykyään. Säälittää tai niinku ehkä harmittaa katsoa kaikkia, niinku, kun mä oon itse ollut siinä samassa tilanteessa. Niin tavallaan sekin on toki, että sit musta tuntuu, että semmoisista normaalista parisuhteista tai ystävyyssuhteista, niin semmoisista ei ehkä ole siellä TikTokissa tai Instagramissa tai missään, vaan se on vaan sitä, että niin kun, kuinka sua on petetty ja niin kun, kuinka sä joudut muuttaa itseäsi. Kuinka sä voit itse olla toksinen. Niin, tavallaan se hukkuu se hyvä sinne. Joo, ja sitten muutenkin, kun se on just sellaista, että kyllä mä voin sanoa, että mä olin yläasteella aika epävarma itsestäni. Ja varmasti siellä on monta syytäkin, mutta just vaikka joku sosiaalinen media, niin kyllä siellä niinku alkoi vertaa itsensä kaikkiin vastaan tuleviin. Joo, ja sitten kun se porukka on just semmoinen, että jos sulla niinku, sä oot pitkä ja sä oot sen takia, sulla on isommat hartiat, niin sähän oot siis lihava. Juu, siis niinku oikeasti ei saa mitään järkeä. Mitä niinku on päässä ajatellut, mutta mä oikeasti itteni huvittaa se, että en mä ole pitkä, mä oon 172 senttiä. Et nykyään kun mä menen tonne, niin mä oon kaikkea lyhyempi, ketkä on niinku ollut silloin. Mutta mä oon ollut silloin pidempi yläasteella, kun kaikki pojat on ollut 160 senttisiä. Ja sitten kun mä oon silloin harrastanut niinku kilpacrossfittiä, niin mä oon ollut oikeasti elämäni parhaimmassa kunnossa. Mä nykyään niinku kadehdin sitä, missä kunnossa mä oon jossain 7-luokalla tai 8-luokalla ollut. Mutta ei, kun silloin sä kuulet, että hei, sä oot läski. Niin, ei auta. Ei siinä ole niinku mitään tolkkua. Onko sulla niinku Eetu vaikka ollut mitään epävarmuutta itsestä? No siis yläasteella just, että niinku, kun niinku tulee pienestä koulusta isoon yläasteeseen, niin sitten näkee niinku, mun luokassa on ollut vain yksi poika, mun ikäinen. Niin, sun lisäksi. Niin, mun lisäksi. Sä oot niin pienestä, kun me ollaan sieltä isolta ala-asteelta. Niin, meidän ala-aste on ollut yksi isoimpia ja sä oot sit ihan ääripää. On. Toinen ääripää. Sä oot se, ketä me ollaan aina rökitetty koulun kilpailuissa. Niin, sä turnauksessa. On ihan totta. Mä ajattelin, että yhtenä vuonna, että me ei tulla sinne, koska me on pian hävitä. Oi ei. Mutta, niin, mulla on niinku vaan, ei mulla ollut silloin mitään niinku epävarmuutta mun kehosta, koska ei mulla ollut niinku mitään sellaista niinku muita malleja niin sanotusti, että niinku en mä nähnyt seltteitä niinku muita poikia. Sanotaan näin, että niinku, mä niinku vaan... Sä oot ollut siellä valmiiksi jo semmoinen maskuliininen, kun siellä on kaikkia tyttöjä vaan. No siis,
Ei. Mahdollisesti. Ei vaan, mutta ehkä siinä on, no, niin, sulla on sellaista tietynlaista ryhmäpainetta. Niin, mulla ei ollut siellä ryhmäpainetta, mutta heti kun mä pääsin yläasteelle, oli enemmän ihmisiä, mutta tuli se ryhmäpaine, koska mä aloin katsoa, että hei, mä näytän ehkä vähän niin kuin, kun en mä niin kuin, mä pelasin just jotain höntsäsählyä siellä kotiseudulla ja en mä niin kuin, kävin partiota. Ei siinä ole mitään niin kuin fyysistä. Niin sä et ole semmoinen yläasteella lätkäpoika tai tietysti. Niin, pelaan lätkää, sävää, futista. Treenaan 6 kertaa viikossa, on hemotikissä. Niin, en mä ollut koskaan semmoinen. Mä olin just semmoinen niin kuin höntsäjä, että en mä tehnyt kovasti mitään. Sitten kun mä pääsin sinne yläasteelle, mä näin että kaikilla oli joku jalkapallo tai joku saakelin niin kuin sähly ja niin kuin jääkiekko. Ja mä olin sille, että mä oon paljon huonommassa kunnossa kuin kaikki muut. Mun mielestä on ihan kamalaa, että nykyään niin kuin se, että missä kunnossa sä olet ja miltä sä näytät, määrittelee sut ihmisenä. Mutta oikeasti siis mua huvittaa, niin kuin, että esimerkiksi mä oon ollut just yläasteella elämäni parhaimmassa kunnossa fyysisesti. Mutta mä oon ollut kaikista epävarmoin itsestäni silloin. Että esimerkiksi vaikka nyt en varmasti jaksa tehdä samanlaisia urheilusuorituksia tai muutenkaan on niin hyvässä kunnossa, niin en mä ole yhtään epävarma itsestäni, että mä oon paljon parempi olla. Enkä nyt tarkoita sitä, että urheilu on toksinen ja älkää urheilko, vaan sitä, että ehkä se ikä, että se menee ohi. Että tavallaan kaikki, jotka yläasteella on nyt ja miettii, että onko mä nyt läski tai onko mä ruma, niin ei, et ole. Että se menee ohi. Että pitää ehkä oppia rakastamaan itseensä. Se on kaikilla niin kuin, että kaikkien pitäisi opetella. Niin ja tavallaan ehkä siinä iässä kaikki muuttuu. Niin kuin kasvut yhtäkkiä 20 senttiä pituutta ja niin ja jotain niin kuin aina tapahtuu itsellään se jotain, niin tavallaan ehkä se on vaikea prosessoida siinä iässä. Niin. Ja just ehkä niin kuin just miehillä, on luultavasti naisillakin niin kuin jotain kasvuasioita siinä, mutta nyt en ole nainen, joten en osaa sanoa. Mutta miehillä just niin kuin, kun alkaa kasvaa niin kuin karvoja, sanotaan suoraan. Naameka puhun. Miten tää niin parjassa? Viikset. Mä tuon tän tästä ympäri, ota. Mutta niin kun alkaa niin kun kasvaa just niin kun naamakarvoja enemmän ja kaikkea muita niin kun kellon pisin parta. Niin, just. Amisviikset. Niin, se on just sellaista. Koska mä oon aina halunnut viikset. Mä oon kattonut muita ja mä oon se, että ei hitto, mä haluan viikset. Mulla oli ihan oikeesti, niin kun mä näin, että mun niin kun luokkakaveri alkoi kasvaa niin kun viikset, mulla oikeesti alkoi vähän niin kuin mä aloin epäröimään itse, että niin missä mä ei ole. Joo, mutta se on ihan samalaa. Niin, mutta ei sille voi mitään. Esimerkiksi vaikka just niinku pituus. Eihän yläasteella, en mäkään varmasti jos kuullut niin paljon päänaukomista sitä, että mä oon pitkä. Jos ne pojat ei itse olisi halunnut olla pitkiä. Mä väitän, että sosiaalinen media on tämän kaiken takana. Kyllä niin kuin aina ihmisillä on varmasti ollut sellaista kiusaamista. Mutta tavallaan, koska kun se some levittää niin paljon sellaista tai siis tavallaan silleen, että kun se ei ole millään tavalla niin kuin aito, ei realistinen, niin tavallaan sitten sieltä tulee hirveitä paineita. Siinä ei niin kuin mitään normaalin ihmisen kehoja. Vaikka et sä oot niin kuin elänyt hyvää lapsuutta, jos ei sulla polvet ihan ruvella. Että kyllä mulla on ainakin kivoja arpia ja mun jalat täynnä, kun mä oon kaatunut ja kaloilla. Ei semmoisia niin kuin näytetä tai silleen. Ei niin. Meillä on täällä vieras. Kuka olet? Mitä teet täällä ja miksi tulit tänne? Estradi on teidän. Kiitos. Mä oon siis opiskeluhuollon lukion psykologi Parolan lukiossa ja mun nimi on Virpi Hiltunen. Ja mä tulin tänne, koska minut kauniisti pyydettiin. Kiitos vain kutsusta. Meidän lähtökohta oli ehkä tähän, että saataisiin jotain ammatillista näkökulmaa, ettei se mene ihan siihen, että me vaan täällä pulistaa omia mielipiteitä ja kokemuksia. Niin kuin meistä vaan tällä hetkellä yksi on kirjoittanut psykologian ja mä voin sanoa, että se ei menekään hyvin. Ehkä vähän kivempi kuulla tämmöistä niin kuin ammattilaisen näkökulmaa. Niin, just näin. Niin ja me ollaan nyt ison aiheen äärellä, että kun meillä on yksinäisyys aiheena, niin sitten se ehkä helpottaa, ettei vaan ole sit meidän omia kokemuksia tai mitä on kuullut, mitä jollain on ollut. Mun mielestä toisaalta se on niin kuin tosi tärkeä, että on myös niin kuin ikään kuin nuorten oma ääni, ettei se ole mikään semmoinen, että täällä nyt joku keski-ikäinen täti kertoo, minkälaista on nuorten yksinäisyys. Et tokihan sitten se, että mitä niin kuin, on tutkittu tai minkälaisia tutkimuksia itse on törmännyt tai sitten, että mitä on esimerkiksi vastaanotolla tullut vastaan, niin semmoisesta voi sitten niinku tavallaan ammattilaisen näkökulmasta kertoa, mutta ei saa vähätellä sitä teidän omaa näkökulmaa.
Ei tietenkään. Mekin, tai mitä ollaan tässä huomattu, niin kun sitä yksinäisyyttä on niin monenlaista ja eri paikoissa, niin sitten tavallaan kun meillä on kokemus vain jostain, niin sitten haluttaisiin ehkä niin kuin vielä lisää, että se olisi tosi laaja se näkökulma ja kaikille kuulijoille. No mitä sun mielestä yksinäisyys on? Joo, jos mä ajattelen niin kuin yksinäisyyttä, niin sitähän voi olla hirveän monenlaista. Ja sitten sitä on myöskin erilaista tai eri syistä eri ikäisillä ihmisillä, että kaikkiin tavallaan ikävaiheisiin kuuluu semmoisia niin kuin ongelmia yksinäisyyden kanssa. Ja mitä vanhemmaksi mennään sitten niin kuin nuoruuteen, niin sitten kun se alkaa olla sellaista, että voidaan tavallaan erottaa se, että on sosiaalista yksinäisyyttä, eli sitä, että sulta tavallaan puuttuu ne kaverit. Tai sitten puhutaan semmoisesta emotionaalisesta yksinäisyydestä, että tavallaan sulla voi olla vaikka 1000 seuraajaa, mutta sä et koe, että kukaan olisi niin kuin tunnetasolla lähellä sua. Tai semmoinen yksinäisyys voi olla vaikka ihmisellä, vaikka se olisi naimisissa ja sillä olisi perhe ja lapsia, että se kokee, että se puoliso ei niin kuin tunnetasolla kuitenkaan niin kuin kohtaa. Että se ei tavallaan, yksinäisyys ei ole pelkästään sitä, että kuinka monta tyyppiä sun rinnalla kulkee, vaan että koeksä, että ne ihmiset oikeasti jakaa sitä ajatusmaailmaa ja tunnemaailmaa sun kanssa. Me itse asiassa puhuttiinkin tästä jonkun verran sitä, että tavallaan just varsinkin korostuu ehkä siinä yläasteiässä, kun rupeaa olemaan semmoisia enemmän tai vähemmän isoja ja pieniä kaveriporukoita. Että tavallaan ainakin meillä oli se, että vaikka oli iso kaveriporukka, niin ei sieltä sitten ollut kuin yksi tai ei välttämättä ollenkaan niin semmoisia oikeasti kavereita ja ystäviä. Silleen, että heti kun tarvit niin kuin joku apua tai jotain, niin ei ole sit kaveria. Vaikka on niin kuin, meitä on varmaan yläasteen porukassa, meitä on ollut varmaan lähemmäs 20. Meillä on ollut semmoinen hirveän kokoinen kaveriporukka. Ja sitten kun sulla on joku hätänä, niin ei sit siinä niin kuin yhtäkkiä ei olekaan ketään. Sitten me myös pohdittiin niin kuin sitä, että aiheuttaako some tai just tämmöiset isot kaveriporukat yksinäisyyttä. Niin, tai silleen ainakin meillä yläasteella oli sellaista, että varsinkin jos olet eri mieltä tai jotenkin tälleen, niin sitten tehdään jotain snappiryhmiä ja sitten sut jätetään ulkopuolelle tai... Oot yhtään eri mieltä, yhtään mistään tai erilainen, niin sua ei oteta siihen porukkaan. Et somellahan on varmaan aika suuri rooli. Ja toikin on vaan tommoinen kaveriporukan sisäinen. Tai mä tiedä, mitä mieltä sä oot. Se on vähän niin kuin kaksipiippunen juttu, toi some muutenkin. Että siitä on niin hirveän ristiriitaisia tavallaan tutkimuksia, mutta nyt mun mielestä on ollut semmoisia mielenkiintoisia, mihin itse on törmännyt, että tavallaan on ollut tutkimuksia just siitä, että vaikka nuoret on ikään kuin liimaantuneen se kännykkä, kun sen kanssa on kasvanut. Ja sitten siitä hirveästi kirjoitellaan, että se häiritsee koulutyötä ja blää, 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 blää. Joo, totta. Mutta se, että se ei tavallaan korvaa, että jos sä oot jossain niin kuin sosiaalisen median ryhmässä tai vaikka viestittelet puhelimella, niin se ei korvaa semmoista kasvokkain tapahtuvaa. Niin, no se viestillä voi sanoa niin kuin mitä vaan. Niin, ja sitten just semmoisessa tilanteessa, mä en muista olikohan se joku Cambridgein yliopiston tutkimus, missä ne oli tutkinut sitä, että jos on semmoinen uhkaava tilanne, ja siinä oli just nuoria, ne oli yksin ja sitten ne oli kännykän kanssa, ne pystyi sillä kännykällä ottaa yhteyttä omiin kavereihin, niin ne koki yhtä paljon niin kuin ahdistusta siinä uhkaavassa tilanteessa, vaikka ne pystyi niin kuin soittamaan tai laittaa viestiä kavereille, koska kukaan ei ollut siinä vieressä, että ei voinut ottaa niin kuin kiinni. Ja mun mielestä ehkä ihan luonnollistakin, että mitä enemmän esimerkiksi on vaikka peloissaan, niin kyllä siinä niin kuin se etäyhteys ei ole ihan sama kuin se, että voisi oikeasti halata vaikka toista ja lohduttaa. Että eihän se niin kuin kaikessa toimi. Ja sitten tietysti toi some-juttu muutenkin, että jos me nyt ajatellaan vaikka, että sä laitat jotain kuvia jonnekin Instagramiin ja näytille tai seuraat jotain vaikka keskusteluohjelmissa jotain keskustelua tai tällaista, niin siinäkin on vähän semmoinen, että se voi ehkä olla, että tuntuu, että on niin kuin paljon asiaa ja paljon mielipiteitä ja tällaista ja joku tykkää sun mielipiteestä ja siitä yhtäkkiä joku ei tykkääkään, kun ollaan eri mieltä. Mutta sekin on niin kuin aika pinnallista. Niin ja mun mielestä some on muutenkin, niin kuin, eihän siellä ole vaikka joku Instagram, ja eihän ne puolet ole niin kuin totta, mitä siellä välttämättä on. Niin en mä tiedä, ehkä varsinkin sitten joskus yläasteikäisenä, niin sitten helposti alkaa vertaa itseänsä niin kuin muihin. Niin tavallaan, en mä tiedä, onko se sitten tietynlaista yksinäisyyttä, että sä oot vaikka vähän niin kuin itses kanssa yksin, että jos et sä oo sujut itses kanssa. Tai tiedättekö, mä en tiedä, saatteko te kiinni, mitä mä niin kuin saan kiinni, ja
No nyt ehkä sitä nyt koulussa ja kaikkialla muualla opetetaan, mutta varsinkin silloin yläasteiässä, niin ei osannut jotenkin erottaa sitä sieltä, että mikä on totta. Että tavallaan kaikki voi sanoa sulle ihan mitä vaan ja sä oot silleen, että hei mä luin tuolta. Totta, ja onhan se vähän niin kuin ehkä silleen, että olipa missä tahansa tilanteessa. No, nuorella on ehkä vielä se, että kun ollaan nuoria ihmisiä, niin ollaan vielä niin kuin haavoittuvampia sen suhteen, että onko mä ihan okei ja onko se niin kuin, miten pitäisi olla, että on hyvä ja cool ja näin edes poispäin. Se on vähän sama tilanne kuin, että jos nyt ajattelisi, että joku liittyy semmoiseen mammaryhmään, missä on nuoria äitejä. Ja sehän on tunnetusti ihan niin kuin kauhean villi länsi, että sitten joku tulee arvostelemaan, että et kai sä nyt tuttia annat tolle lapselle tai jotain. Niin vähän sama niin kuin noissa tietyissä someryhmissä, että niin kuin siellä voidaan sitten näyttää semmoista kiiltokuvaa elämää. Ja sitten jos sä oot kauhean epävarma itsestäsi, niin sitten sä rupeat vertailemaan, että no enhän mä nyt käy missään bileissä joka viikonloppu, niin mulla ei varmaan sitten ole ketään kaveria. Ja muutenkin se on vähän niin kuin ehkä sellainen, että kun puhutaan niistä huonoista puolista tavallaan somessa ja ylipäätään tietokoneella ja kännykällä olemisessa, niin esimerkiksi lukion näissä kouluterveyskyselyissä, kun on mietitty sitä, että minkä takia nimenomaan lukiolaiset tytöt ei nyt mitenkään sua syrjivästi, mutta naisoletetut, niin kun se on tavallaan ollut suurempi ongelma, että miksi lukiolaistytöt uupuu, niin siinä on tavallaan mietitty sitä somen asemaa sillä, että jos sä oot koko ajan tavoitettavissa, että sulla on semmoinen olo, että nyt voi tulla joku jostain jotain, mun pitäisi kommentoida, niin se niin kuin tavallaan lisää sitä semmoista uupumispainetta. Ja kyllä mitä enemmän sä siellä somessa oot, että sun täytyy olla siellä ja kommentoida ja saada tykkäyksiä ja näin, niin sitä kauemmashan sä tavallaan jäät siitä live-sosiaalisesta elämästä, koska ei sille jää aikaa. En ole kyllä tuommoista edes ajatellut. Nyt kun sanoit, että aina pitää olla tavoitettavissa, niin kuin rupesin miettimään, että mullahan on niin kuin aina, että muahan ei oikein mitenkään muuten saa kiinni, kun laitat viestiä, laitat snappia. Tavallaan kaikki on siinä puhelimessa kiinni. Kun sen puhelimen laitan niin kuin kiinni, niin mulla on semmoinen olo, että ok, että niin kuin kukaan ei edes kaipaa mua. Tai niillä tulee ehkä semmoinen olo, että se on jotenkin velvollisuus vastata. Juu, että mullakin niinku, mä saatan mennä kaverille ja sitten se, että ei kai niinku kiire niinku pois täältä, että on sovittu tällä pari tuntia, niin joo. Ja sitten se puhelin laulaa koko aikaa ja tuntuu, että on hirveä velvollisuus vastata koko aika kaikille. Vaikka ei mulla pitäisi olla kiire mihin. Kyllä tavallaan sitten se on kauhean, että miksi sä oot vastannut. Juu. Silleen mä siivosin. Ai mitä, eikö sulla puhelin niinku äänillä, että mitä ihmettä. Miksi siitä on tehty tämmöinen normi, että heti pitäisi olla niinku. Tai kyllä mulla on vähän ikävästä, että kyllä mä vielä ala-asteella kävelin naapurin ja koputin ovea ja kysyin, että voiko joku olla. Eihän nykyään uskallaisi mennä kenenkään ovelle. Uskaltaisi mennä vaan vimpottaa. Poliisi-ilmoitus heti. Mitä sä hiippailet? Me ollaan niinku tutustuttu sillä tavalla, että sä oot tullut hakkaa mun oveen, että hei sun isosiskon, että voiko se Anni tulla leikkiin, että mulla on tässä niinku hetki aikaa, joo kiva. Ja sit mä oon niinku tullut teidän ovelle uudestaan. Mä oon muuttanut niinku naapuriin tai niin. Nykyään jos mä mietin, että mistä mä saisin kavereita, niin se olisi joo ehkä töistä, kun niinku menee uuteen työpaikkaan, niin sieltä tulee noista työkavereita. Lähtee jossain Snapissa. Niin, sieltä tulee. Ja sitten jutellaan ja sitten nähdään ehkä jossain. Mutta siinä on kyllä myös siinä somessa, että tavallaan kun sä juttelet jonkun kanssa siellä, mutta sitten kun sä näet sen kasvokkain, niin se voikin olla ihan erilainen. Tai kun sä oot vaan niinku viestitellyt sen kanssa, niin sitten sulla on omaan päähän semmoinen niinku kuva, millainen se voisi olla. Mutta sitten kun sä niinku näet sen, ja sitten sä vaikka niinku kuulet sen äänen, sitten se onkin ihan erilainen tyyppi, mitä se niinku siellä somessa on. Eetu, onko sulla mitään? No siis ei. Mulla on itse asiassa niinku täysin niinku vastakkain idea, koska niinku mulla niinku yleisesti ei ole niinku sellaista, mun puhelin ei koko ajan soi. Mun kaverit ei pistä mulle koko ajan viestejä. Jos ne pistää viestejä, niin mä joko unohdan sen. Tai sitten mä vastaan heti, joka on silleen, että niinku yleensä vaan pistää joku tyhmän viestin, että haha, olet tyhmä. Sitten mä pistän, että okei, lol. Jos ne kysyy jotain tärkeää, että hei, haluatko tulla ajamaan tai hei, haluatko tulla katsoa, kun me rikotaan meidän autoa. Aivan. Että mulla ei ole sellaista, että koko ajan joku pistää mulle viestiä, että hei, mitä sä teet. Tai sitten just sellaista, että mulle pistää viestiä kohta tai soitetaan, että hei, miksi et sä vastaan mun viesteihin. Koska ei mulla ollut koskaan sellaista koko aikaista tai sellaista suurta kaveriporukkaa, jotka pistää mulle koko ajan viestiä ja koko ajan yrittää olla kontaktissa muuhun. Vähänkö ihanaa, mutta kyllä
kuulostaa hyvältä. Tai ehkä sä oot semmoinen vanhanaikainen nuori, koska mähän siis voin unohtaa mun puhelimen kotiin ja se ei ole katastrofi. Mä en voi, koska musta tuntuu, että mua ei saa kiinni, mulla ei ole ketään, millä mä tavoitan muita ihmisiä. Mä en pysty laittamaan ylös mitään, mä en pysty käydä kaupassa ilman puhelinta, mä en pysty tekemään mitään. Siis mä voin olla ilman puhelinta, mutta se tuntuu semmoiselta just velvollisuudelta, että sun pitää vastata. Sitten huomaa myös vaikka tuossa sosiaalisessa mediassa sen, että vaikka joku kaveri, kenestä et ole itse kuullut pitkään aikaa, se vaikka laittaa joku snapi, niin sitten se jotenkin tuntuu kauhean velvollisuudelta, että hei mun pitää nyt vastata tolle. Tai sitten se ei ehkä halua olla mun kaveri enää. Tai jotenkin outoa. Eikö mä ainakin, sit mä oletan, pidän sitä itsestäänselvyytenä, että toinen vastaa heti. Sit jos sä et vastaa mulle, missä sä oot ollut? Miksi et sä vastaa? Kun mä pystyn unohtaa puhelimen, mutta sit se on niin jotenkin, sit kun mä palaan sille puhelimelle, niin sit tulee jotenkin tosi tylsää, kun ei puhelinta ja koko ajan jotain mitä tehdään. Se on semmoinen addiktio tavallaan. Mut se onkin se huono puoli siinä, että tavallaan kun meidän aivot on vähän toisenlaiset, että ne on enemmän ehkä sillä aikakaudella, kun käveltiin sinne naapuria ja koputettiin ja kun oli lankapuhelin ja jos joku ei kota, niin kukaan ei vastaa ja se ei nyt ollut sitten silleen, että se on varmaan suuttunut mulle. Että tietyllä lailla toi on aika raskasta myös, mutta onhan se sillä lailla tietysti ihanaa, että heti kun on vähän semmoinen yksinäinen olo, niin jos on paljon ihmisiä, jotka on kännykän päässä, niin sittenhän sä saat tavallaan semmoista kepeätä keskustelua. Mutta sitten siinä on se vähän se puoli, että se voi tehdä sitä emotionaalista yksinäisyyttä, että vaikka sulla on paljon niitä ikään kuin sitä seuraa, niin sitten, että onko ne oikeasti samalla aaltopituudella ja pystyykö se jakamaan kaikkia asioita vai onko se semmoista vähän semmoista yhdysvaltalaista hymy naamalla ja vaan tiedustellaan, että mitä sulle kuuluu, mutta ei haluta kyllä ainakaan semmoista vastausta, että nyt on viisauden hammas kipeä. Mutta kyllä se jotenkin, kyllä mulla on ainakin ollut sellainen tilanne, että ei vaikka on ollut niin tylsää ja sitten mietit, että ketä mä kysyisin pihalle ja sitten sä alat niitä kavereita miettiä. Sulla on paljon kavereita, mutta sitten ei ole kukaan silleen, että kenen kanssa mä nyt oikeasti menisin. Sitten kysyt jotain, mutta sitten ne on sopinut jo muuta ja sitten sä mietit, että hei, että mitäköhän mä nyt teen. Että jotenkin sitten se on jotenkin kauhean kamalaa, että vaikka ei ihan yksin olemisessa ole mitään pahaa. Sehän on oikeasti mun mielestä taito, mikä pitäisi osata. On, mutta sitä ei mun mielestä saa sekoittaa siihen yksinäisyyteen. Niin, siis yksinäinen ja yksinäisyys on eri asia. Toi on just aika tärkeä, että ihminenhän voi olla yksin ja se voi vaikka muuttaa erokoksi jonnekin, jos se on sen oma valinta ja se ei tarvii sosiaalisia suhteita ympärilleen, niin se ei välttämättä kärsi yksinäisyydestä. Mutta sitten sä voit olla yksinäinen, vaikka sulla olisi tosi paljon ihmisiä siinä ympärillä, kun sä et koe, että kukaan kohtaa sua. Ja voi ollakin, että tavallaan on suurempi ongelma vaikka jossain suurkaupungissa. Että sä näet koko ajan kaikki ihmisiä, mutta susta tuntuu, että jotain sulta puuttuu, että sulla ei olekaan niin läheisiä ihmissuhteita ja sellaista. No mitä sä kannustaisit tekemään tuossa tilanteessa? Että jos kokee itsensä yksinäiseksi. Niin, vaikka ympärillä ihmisiä. Niin, että jos nyt ajattelee, että tarvitsisi löytää hyviä semmoisia ystäviä, joiden kanssa ehkä löytää sen saman aaltopituuden, niin mistä niitä voi löytää, niin sä sanoit just, että työkaverit, että se on tietysti yksi, että jos nuorikin ajattelee, että mistä niitä voisi löytää. Sitten on tietysti se, että harrastukset, ihan siis semmoiset, että menee paikan päälle ja harrastaa jotain. En mä tiedä, toi autojen hajottelu. Mä en itse hakea. Sekin. Se on, sieltäkin löytää sen. Siellä on muitakin, jotka haluaa hajottaa autoja. Mun mielestä siinä voi olla yhteistä pointtia. Tai sitten tietysti kaikki siis semmoinen, että vaikka menisi katsoa jostain kunnan sivuilta tai jostain, mitä nuorisojärjestöjä on, tai seurakunnan sivuilta, että onko niillä joku tapahtuma, johon voisi osallistua. Että monta kertaa saattaa olla siis jotain peli-iltoja tai ihan mitä vaan semmoista, missä ihmiset hengailee keskenään, niin semmoisesta sit voikin yllättäen löytää jonkun ihmisen. Ja se voi ollakin semmoinen, että se on joku, jonka sä oot vaikka nähnyt koulussa, mutta sit sä et tunne sitä eikä ole koskaan tullut keskusteltua, niin ei ole huomannut, että on jotain yhteistä. No miten sitten, jos on vaikka joku koulukiusattu ja sitten on vaikka sen takia ehkä korkeampi kynnys tutustua muihin ihmisiin, niin miten se silleen, että no Anni nyt sanoisi tähän, että kukaan ei tule sua hakea kotoa, että se on vähän omalla vastuulla. Niin, en mä halua sanoa, että se on sun vika, että sä olet yksinäinen, vaan
eihän se ole mikään oma valinta tietenkään. Mutta tavallaan mä oon myös sitä mieltä nimenomaan, että kukaan ei tule sua kotoa hakemaan, että sit pitää itse just lähteä vaikka sinne. Niin kun... Pitää kerätä se rohkeus, että Niin. tavallaan mä niinku ymmärrän, että jos sä on vaikka kiusattu tai sulla on ollut huonoja kavereita, niin sit sulla on huonoja kokemuksia. Tavallaan ehkä sä pelkäät sitä, että sit, jos sulla on taas uusi kaveri, niin sekin kiusaa sua. Mutta kyllä mun mielestä niinku vaikka ystävyyssuhde vaatii sen, että sä oot sit valmis pettymään uudestaan. Tai tavallaan, että ethän sä voi niinku olettaa kaikista sitä samaa. Ja sit sun pitää kuitenkin niinku hyväksyä se, että jos joku nyt vaikka sit loukkaisi sua jotenkin tai silleen. Niin. Te olette mun mielestä siinä lailla oikeassa, että tietysti ei voi vähätellä, siis se on, monella saattaa olla ihan siis semmoisia kidutukseen verrattavia kokemuksia, siis koulukiusaamisessa, että se on ollut niin kuin ihan silkkaa semmoista henkistä ja joskus jopa fyysistä helvettiä, että ei varmaan ole niin kuin helppo lähteä luomaan niitä ihmissuhteita, mutta siitä huolimatta tavallaan ehkä pienillä askelilla pitäisi antaa niitä mahdollisuuksia niille ihmissuhteille, koska sekin, vaikka se nyt on vähän rumasti sanottu, että ei kukaan tule hakea kotonta, mutta onhan se niin, että harvemmin niin kuin pystytään järjestämään, että joku toinen hankkisi sulle ystäviä. Et toki tietysti niitä kavereita voi sillä lailla, että jos niin kuin vaikka tuntee jonkun, jolla ei hirveästi ole kavereita tai joka on ujo tai arka jostain syystä, niin sen mukaan ottaminen vaikka jonnekin illaistujaisiin tai tämmöisiin, niin se voi helpottaa, että sen verranhan voi tehdä toisen puolesta. Ja sitten esimerkiksi koulussa, niin mistä mä tiedän, että opiskelijat ei tykkää, kun mä itse olin opettaja, että niin kuin jaetaan eri tavalla niitä ryhmiä ja yritetään ryhmäyttää ja jaetaan vähän totutusta poiketen niitä pareja, niin sekin tavallaan on kuitenkin kaikessa kömpelyydessään semmoinen yritys ehkä sitten, että joku niin kuin saisi semmoisia positiivisiakin kokemuksia, että okei, nämä ei nyt naura mulle ja mä voin esittää mun mielipiteen ja voi päästä johonkin ryhmään mukaan. Koska kyllähän sekin on niin kuin sitten aika vaikeaa tavallaan, että jos vaikka nyt ajattelisi, että sulla on koulukiusaamistausta ja sä vaikka vaihdat koulua ja sitten siellä koulussa kaikilla tuntuu olevan jo semmoiset omat ryhmät, niin että miten sinne sitten pääsee sisään, että jos ei kukaan tavallaan tule vähän vastaan. Että ainahan voi kuitenkin sitten niinku kysyä vaikka, että mitä mieltä sä olisit tässä, jos joku on vaan hiljaa, mutta eihän sitä sitten voi pakottaa siihen, että kyllä se tavallaan täytyy tulla siitä ihmisestä itsestään, mutta voidaan me niinku rohkaista ja yrittää antaa niitä mahdollisuuksia ja vähän niinku, ikään kuin kannustaa, ottaa mukaan. Mutta esimerkiksi toi, mitä sanoit tuosta ryhmien hajottamisesta. Mun mielestä yläasteella kaikki on niin ennakkoluuloisia ja niillä on niin se oma porukka, että toi toimii niinku ehkä, voisin sanoa, että lukiossa. Että lukiossa on sen verran vanha jo, että sä et ole ennakkoluuloinen toisesta tai silleen, että se on koulujuttu. Niin, tai vaikka olisit, mutta jotenkin musta tuntuu, että se on tosi iso juttu voi ollakin sille, joka ehkä kokee sitä yksinäisyyttä. Että hänellä onkin nyt uusi porukka ja varsinkin jos siltä kysytään sitten, että mitä mieltä se on ja mitä sä haluaisit tehdä. Tavallaan ei sitä, jos et sä ole kokenut semmoista, niin et sä ehkä sitten tiedä. Mutta se on varmasti iso juttu sille toiselle. Niin. Ja mun mielestä sekin onkin niin kuin tavallaan se toiveikkuus lukiossa, koska se käyttäytyminen niissä ryhmätöissä muuttuu ja tuommoisissa. Että yleensä niin kuin ne opiskelijat, joille se sosiaalisuus ja semmoinen ryhmissä toimiminen on helpompaa, niin yleensä ymmärtää lukiovaiheessa, että sit voidaan yrittää ottaa se hiljaisempikin mukaan, että kysytään just, että mitä mieltä sä oot tästä, tai haluaisitko sä tehdä ton osan tai jotakin. Mutta eihän me sitten tietysti voida tehdä oikeastaan mitään silleen, että jos se toinen osapuoli ei ota kontaktia eikä uskalla. Että ainahan voisit kysyä sitten ehkä niin kuin, jos toinen vetäytyy, niin antaa sen olla sitten rauhassa, jos se vähän ajan päästä vaikka lämpenisi ajatukselle. Musta tuntuu, että kun mulla on ainakin yläasteelta semmoinen oma kokemus, että tämä varmaan kertoo sitä, että kuinka hyviä kavereita yläasteella sitten oikein ollut, että sitten kun tulee joku tommoinen, että ryhmä hajautetaan ja sitten sä yrität kaveraa siellä jonkun semmoisen kanssa, joka ei ole sitten vaikka niin suosittu tai siinä porukassa mitenkään, niin sit sä itse kuulet sitä nälvimistä, että hei, sä kaverat ton kanssa. Sitten oot vähän silleen, että anteeksi, en nyt viittinyt ilkeäkään olla tai silleen. Joo, tavallaan sitten suhun kohdistetaan se kaikki. Meiltä se on niin kuin muka pois.
Ja kyllä sitä nyt lukiossakin jatkuu, se ei ole ehkä vaan niin semmoista. Se kertoo vaan mun mielestä siitä ihmisestä itsestä, että se on aika niin kuin pinnallinen. Mutta olettaa, että on jotenkin toisen yläpuolella tai silleen, että miten saat joku sanomaan, että sä et voi olla ton kanssa tai ton kanssa oleminen jotenkin väärin. Mutta yläasteella mä ainakin muistan, että monta kertaa on kuullut semmoista, että arvaa kenenkaan toi oli tänään ryhmätyössä ja sitten on tähän silleen, että hei, yes. Ja toihan mahdollistaa sitten semmoisen koulukiusaamisen, että ikään kuin sillä luodaan, että okei, sua ei suoranaisesti kiusata, mutta jos sä meet kiusatun puolelle, niin sit säkin oot niinku epäsuosittu ja sillä tavalla saadaan niitä sivustakatselijoita, mikä mahdollistaa sen kiusaamisen. Että toihan on niinku semmoista hyvin sosiaalipsykologista dynamiikkaa siltä, joka sitä valtaa. Ikään kuin siellä olisi joku kuningatar tai kuningas. Yleensä siellä aina on niin tavallaan jakan. Kyllä, ja jos sä oot eri mieltä sen kanssa, niin sehän ei käy. Hei, kun käy sitten, sua painetaan alas tai sitten niin kerää muita omalle puolelleensa. Mutta niin, se on niinku kamalaa, miten ilkeitä niinku yläasteellakin, miten ilkeästi on itsekin joutunut sanoon omille kavereille sen takia, että ne käyttäytyy tolleen. Ja sitten kun sä puolustat itse, sä oot oikeasti ollut tosi ilkeä. Mutta tavallaan sit on saanut sitä porukasta sen paikan, että sitten kun sä näet, että joku huutelee jollekin, joka ei liity mitenkään sen porukkaan, vaikka joku 7-luokkalainen kävelee ohitte jostain isosta aulasta, oot itse ollut ysillä ja näet, että joku kaveri huutelee. Sitten sanot silleen, että mitä sä niinku huutelet tuolle, niin kyllä ne sitten niinku vähän menee silleen kuitenkin hiljaiseksi, jos tekee omasta porukasta myös sanoo. Mutta se vaatii sen, että sulla on sitten sellainen asema siinä porukassa, että ne ei halua sanoa sulle niinku takaisin. Tavallaan, että sä oot niinku sit ollut niin ilkeä takaisin, että ne ei enää halua sanoa sulle mitään. Nehän on ihan kauheat. Vähän niin se on hajuta ja hallitse. Ja siis se on ihan kauheata, mutta semmoista se on niin kuin ollut. Kyllä, ja sitten kun siitä lähtee pois, niin se on myös semmoinen, että sittenhän te vasta silmätikkuna oottekin. Ja sitten tavallaan ollaan niin kuin kauhistellaan sitä, että miten te voitte tästä lähteä, että onko teillä niin kuin muitakin kavereita. Vaikka niin kuin sit itse voit paljon paremmin nimenomaan siinä toisessa kaveriporukassa. Juu, ei se ole semmoinen kaveriporukka, missä hyvin voi. Se olisi niin kuin, että kyllä mä voin sanoa, että meidän yläaste kaveriporukka, niin me ollaan niin kuin, aika lailla samat ihmiset on ollut niin kuin päiväkodin ja ala-asteen ja yläasteen läpi. Mutta ne on ollut just semmoisia, että meidän porukka on ollut kaikista semmoinen niin kuin, ADHD ja semmoinen niinku vaikein. Tai kaikkea tyhmää. Joo, kaikki tyhmä pitänyt kokeilla ja sitten ehkä osasta tulee vähän jotain kiusaajia ja sitten aletaan kokeilemaan kaikkea päihteitä ja semmoinen. Että on ehkä ollut vähän semmoisessa tavallaan, että kun on ollut aina siinä porukassa. Mutta sitten kun siellä tulee se, että yläasteella pitää alkaa hakea sitä paikkaa tai ala-asteella jo. Niin kyllä se niinku huomaa. Ja sitten kun itse tajuu jättäytyä sitä porukasta, niin kyllä voi paljon paremmin. Joo, ja avaa silmiä niinku aika paljon. Että tuommoista, koska se on niinku oikeasti ollut. Tai siis miettii ehkä nyt, kun mä mietin itteni yläasteella, niin mä mietin vaan, että kuinka tyhmä on itse ollut. Joo, mutta toi kertoo mun mielestä aika paljon siitä, että mikä niinku hinta on sillä yksinäisyydellä. Että mieluummin, että sä oot yksin, niin sit sä toimit sun omien arvojen vastaisesti. Tai oman hyvin vastaisesti. Ikinä voinut niin huonosti kuin siinä porukassa. Tavallaan, että koska sä oot hakenut sitä paikkaa, että sä voi voida hyvin, jos sä oot ilkeä kaikille muille. Sittenhän sä oot varmaan myös ilkeä itsellesi. Tai tavallaan silleen, että jos sä kaikkia haukut, niin miksi et sä haukkuisi itseäsi? Tai silleen, että sä vaan opit siihen. Niin sitten kun tajus jättäytyy sitä porukasta vähän niin kuin pois. Kyllä mä kaikkien kanssa niin kuin aika lailla sitä, niin kuin, että jos mä näen, niin moikkaa ja silleen on ihan kavereita. Mutta tavallaan siinä kohtaa on, että ehkä mieluummin on yksin ja muita kavereita, kun että on tuossa porukassa, missä on 20 ihmistä ja en voi hyvin. Että tavallaan mut yläasteella sitten ei niinku ollut vaihtoehto, että on yksin. Tai on, mutta ei osannut niinku ajatella sitä. Ja silloin se on ehkä niinku, kun tavallaan irtaannutaan vanhemmista, niin sitten ne kaverit on niin elintärkeitä, että sä et välttämättä pärjää yksin. Et ikään kuin sen takiahan nuoret kulkee semmoisissa isoissa laumoissa ja just täytyy olla paljon, koska ikään kuin siitä laumasta ja siitä äänestä saa voimaa ja semmoista, että no ainakin karkottaa muut kauppakeskuksessa kauemmas ja saa paheksuntaa ja vartijat kimppuunsa. Mutta siis sehän kertoo just siitä semmoisesta, niinku, että mitä mä olisin niinku yksin ja että missään nimessä mä en halua olla yksin, niin sitten mä millä tahansa hinnalla kuulun johonkin joukkoon. Miten se Eetu sitten tavallaan, kun me ollaan vähän eri kaveriporukoissa kasvettu? Niin siis mulla oli just silleen, että seiskalla mulla oli semmoinen vähän, että mä en tiedä, että mihin kaveriporukkaan mä ihan menen. Nyt mä kokeilin silleen, mitä niin kuin on, mihin pääsee ja mitkä on ne mun kaverit siellä. Et vaikka mulla oli niin kuin kavereita ala-asteelta, niin mä yritin niin kuin päästä niin kuin siihen isoon kaveriporukkaan, just siihen, mihin te olitte. Mutta mä en koskaan päässyt.
Ja mä jotenkin kasilla mä lopetin sen yrittämisen ja mä kaverasin sitten vähän enemmän vähän niin kuin erilaisten poikien kanssa, sanotaan näin. Et se ei ollut niin kuin, mä kaverasin yhden henkilön kanssa, joka nyt, näin suoraan sanottuna, ei, niin kuin, hänellä ei ollut huonoa mainetta, mutta hän nähtiin niin kuin muiden silmissä niin kuin erilaisena ja niin kuin... Ehkä vähän semmoisessa huonossa valossa. Tai siis vähän semmoinen halveksuttiin mun mielestä. Niin, ja se tuotti mulle sellaisen, että semmoinen niin kuin ahdistuksen, että niin kuin, nyt kun mä olen hänen kaverinsa, mä kaveraan joka päivä hänen kanssaan, niin halveksutaanko muakin samalla tavalla? Semmoinen stigma leviää. Niin. Ja aina kun mä niin kuin näin jotain niin kuin teidän kaveriporukasta ja meni jossain käytävillä ja siinä kuuli joku heitti, että ei siinä menee nyt. Siis niin kuin sanottiin pahasti siitä mun ystävästä. Niin sitten mä mietin, että no, varmaan ne miettii mustakin pahaa, kun mä oon tässä vieressä ja mä oon joka päivä tässä hänen vieressä. Se ahdisti mua olla niin kuin hänen kaverinsa, mutta samalla se oli niin kuin paras ystävä, mitä mä olisin voinut koskaan niin kuin toivoa. Se yläasteen niin kuin ilmapiiri ja se, niin kuin, miten muut nuoret niin kuin käyttäytyi, sai mut niin kuin tuntemaan niin kuin hämmentyneeltä. Että mä en niin kuin osannut nyt tietää, että tuliko mä olo niin kuin ahdistunuiksi tässä kaverin kanssa vai onko mun niin kuin hyvä olo tässä. Että niin kuin ne muut ihmiset tai muut niin kuin nuoret sai mut niin kuin kyseenalaistamaan mua ja mun niin kuin kaverisuhdet. Mutta mun mielestä tossakin näkee, että sulla on kuitenkin säilynyt vielä tähän päivään saakka se kaverisuhde, kun sitten taas meillä ei. Tai silleen, että on ollut siinä, että sä oot saanut sit oikeasti semmoisen niin kuin ystävän. Meidän kaveriporukassa ei ole ollut ystäviä. Ja sitten me ollaan oltu se porukka, joka halveksii muita. Ja toikin, että ei varmasti ollut yhtäkään niin kuin oikeaa syytä. Että minkä takia siellä on joku huudellut, että toi on tollainen, toi on tollainen. Se on varmaan vaan ollut erilainen. Tai nimenomaan meidän mielestä erilainen. Ei ole ollut sitä just samanlainen kuin me siinä porukassa. Ja sitten se leimataan erilaiseksi. Ja se on ihan kamalaa, niin kuin miten porukkakin ajaa niin kuin tolleen, koska en mä pidä itteeni mitenkään vaikka koulukiusaaja ihmisenä. Mutta kyllä mä voin sanoa, että mä oon ihmisiä kiusannut. Sen takia, että mä oon ollut siinä porukassa. Joo. Että tavallaan ei kukaan nyt halua olla ilkeä. En mä pidä itteeni ilkeänä ihmisenä. Enkä montaa sitä porukasta muutenkaan. Mutta jos ne ei olisi ollut siinä porukassa, niin ei varmasti olisi ketään niin kuin kiusannut. Ei olisikaan. Ja musta on niinku surullista, että tavallaan sä oot löytänyt itsellesi ystävän, joka on niinku tänäkin päivänä vielä. Ja sit se on saanut sut miettiä, niinku, että tavallaan en ehkä miettiä, että onko tää tämän arvosta, että sitten tavallaan sä pelkäät sitä, että sutkin leimataan tietynlaiseksi. Sitten on vaan hienoa, että sä oot pysynyt siinä. Mutta sen mä voin sanoa, että toi pikkasen niinku helpottaa sit, kun tulee aikuiseksi, koska mua ei kiinnosta pätkääkään, mitä joku toinen ajattelisi jostain mun ystävästä, että se on sitä nuoruuteen kuuluvaa, kun kaikki on tavallaan auki ja sit sä niinku tavallaan valitset, mikä sä niinku on, mitä polkua sä lähdet kulkemaan, niin sillä tiellä niinku se ikätoverien merkitys on niin iso. Toivottavasti kun kasvataan aikuiseksi kaikki, niin ei silloin ole niinku väliä. Sitten uskaltaa ehkä enemmän olla se omien arvojen mukaan ja se, että onko se oma ystävä, josta sä tykkäät, niin muiden silmissä joku luuseri vai ei, niin sillä ei ole mitään merkitystä. Että jos mä nyt esimerkiksi ajattelen vaikka, että mun ystäväpiirissä, niin ei sillä ole niinku mitään väliä, että onko joku koulutettu joku aivokirurgi vai onko se joku työtön. Että sillähän ei niinku aikuiselle ihmiselle, että onko se hyvä tyyppi vai ei. Tai se, että miltä se niinku näyttää ulospäin tai minkälaiset vaatteet silloin, niin se semmoiset niinku asiat, ei niillä ole mitään merkitystä. Ja tavallaan sä irtaannutkin ehkä sitten semmosesta, että jos on niinku joku semmoinen piiri, jossa ikään kuin semmoiset pinnalliset arvot on hirveän tärkeitä ja sulle itselle se ei ole, niin et sä pidä niitä ihmisiä sitten sen arvosena, että sä haluaisit edes olla niiden silmissä mitään. Että se semmoinen niinku itsevarmuus tai semmoinen, niinku, että mä oon löytänyt nyt tänne, että mä oon tällainen ja nämä on mun arvot ja tämmöisistä ihmisistä mä pidän, niin se niinku vähän ehkä paranee aikuisiässä. Mä ehkä kiinnostaa, että koska toi niinku muuttuu, koska kyllä niinku lukiossa vielä tavallaan, että jos sä oot joku kaveri, niin kyllä sulla tulee pahaa katsetta. Tavallaan, lukiossa on oppinut sen, että mua ei ainakaan enää kiinnosta. Yläasteella vaan katsonut niin paljon sitä, että sit on tullut se, että ihan sama. Että mieluummin mä oon näiden kaveri kuin noitten, ketkä on keskenään tuolla nurkassa ja katsoo pahasti silleen, että ei ketään niinku kiinnosta. Joo.
Mutta sitten tavallaan mä voin kuvitella, että jos jollain on jäänyt yläasteelta vaikka semmoinen niinku trauma tosta, niin kyllä se varmasti on sitten tuolla lukiossakin vaiheessa. Mä niinku itse olen huomannut just silleen, että nyt kun sä niinku sanoit näitä niinku aikuisena niinku kaveriporukka on just erilainen, mutta niinku ne arvot on samat, niin mä huomaan, että mun oma kaveriporukka on niin täynnä erilaisia persoonia ja erilaisia ihmisiä, että niinku mä tunnen, että mä olisin niinku aikuistunut, vaikka mä tiedän, että minä ja mun kaveriporukka on tällä hetkellä päiväkotilaisten niinku tasolla. Varmasti moni muunkin kaveriporukka on just se. Joo, siis mähän tuolla pyörin hiekkalaan. Ja samoin mun kaveritkin, mutta kyllä meillä on yleensä nuo pojat mukana. Meillä ei ole poikia mukana, me ollaan ne pojat. Mutta siis ihan, mitä mä nyt kuuntelin Eetu, niin mun mielestä niin kuin oikeasti, mitä mulle tuli mieleen, että sä oot niin kuin aikuisen lailla ollut vahva, kun sä oot uskaltanut olla yläasteella tavallaan valita sen ystävän, joka sun mielestä on ystävä, eikä ole mennyt siihen semmoiseen tavallaan, että tekeekö se susta epäsuositun itsestäsi. Mutta mä en ole ollut niin vahva, että jos sä kysyt, että koska se tulee. Ja mun mielestä vielä niin kuin jotenkin tuntui, että oli vähän niin kuin hukassa vielä opiskeluaikanakin, että onko mä oikeasti, niin kuin, että onko nämä niin kuin samaa alaa opiskelevat niin, että onko nämä nyt toi on vähän fiksumpi kuin minä tai että mihin ne nyt on suuntautumassa ja tällaista. Että se ehkä tulee sitten pikkuhiljaa, että jotkut on, niin kuin Eetu, varhain tulee se itsevarmuus ja semmoinen, joillekin sitten varmaan niin kuin vähän niin kuin myöhemmin, että vähitellen. Sekin mun mielestä jo kertoo, että kun sä sanoit siitä, että niin kuin nyt alkaa tuntua siltä, että ei tunnu hyvältä, että olisi ilkeä tai että ei ole. Ja siis tavallaan, tai on huomannut sen, kun siitä kaveriporukasta on lähtenyt, että millaista se onkin sen jälkeen. Niin ja katsoo niitä sitten sivusta silleen, että hei, että itse on ollut, niin oikeasti vähän hävettää. Tai paljonkin hävettää. Miettii, että on ollut semmoinen räkis. Niin sit katsot, mietit, että onko mä oikeasti ollut tommonen. Ja sitten tosiaankin on. Se on kasvutarina. Se kertoo, että ollaan ainakin, jos ei aikuisuudessa, niin matkalla. Matkalla on vähintään. Tämä on ollut semmoinen joku vaihe tuossa yläasteella. Niin yrittänyt pitää vanhoista kavereista kiinni ja sitten se kaveriporukka on ajatunut tuohon, kun kaikki kummoilee ja aukoo päätänsä. Mikä sun mielestä niin vanhemman rooli on tässä? Tämä ylipäätään siinä, että totta kai varmasti jokainen vanhempi kannustaa siihen ja on huolissaan siitä yksinäisyydestä, mutta tavallaan onko sun mielestä ehkä niiden tehtävä sitten, en mä nyt sano, että ne pystyy hankkimaan niitä kavereita, mutta pystyyhän ne esimerkiksi ehdottaa, että hei, haluatko aloittaa joku harrastuksen tai kysellä just, että miten siellä koulussa onko kavereita. Ja esimerkiksi just toi some, että onko se vanhemman vähän vastuulla, että jos sun lapsi menee someen, että mitä siellä sitten tapahtuu, tai mikä on sun mielipide? Niin, tai sitten onko se vanhempi vaan yrittää antaa sen joku internetin sille lapselle ja yrittää korvata hänet itsensä sillä. Että se vaan antaa se silleen, nyt sulla on se tapetti, mä hän törjyn siinä. Niin, no joo, toi tuntuu, että se alkaa jo lapsuudessa. Siinä on hyvä lapsenvahti. Joo, siis se on varmaan mahdotonta, että hankkisi kavereita ja vähän naurettavaakin. Toi alkaa olla jo siis semmoinen, että mun 4-vuotias poika tosiaan, tylsää, minulla ei ole yhtään kaveria, voisitko äiti pyytää tänne kavereita? Niin sitten vähän silleen, no niitä nyt on tietysti tämä rajattu määrä, että voidaan käydä tuolla ovikelloa soittamassa ja näin. Että. Mutta sittenhän on semmoisia vanhempia, jotka on silleen, että kysyy lapsen kaveria ja sanoo, että älä sano, että mä kysyin. Ja sit sä oot silleen, että moi, tehtäisikö jotain? En nyt kerro, että sun äiti kysyy, että kysyn sun. Mielestäni ei ole vanhemmalta semmoinen karhunpa. No just. Tavallaan voithan sä rohkaista, mennä vaikka mukaan sinne ovelle tai soitatte yhdessä sille kaverille, mutta tavallaan sitten sen seuraavan kerran pitää pystyä toimimaan itse. Joo, ehkä mä ajattelisin, että nuorelle, niin se on, no joo, ehkä vähän noloa kuitenkin. Että mä ainakin olisin aikanaan suuttunut. Ja sitten mua olisi hävettänyt vielä enemmän. Mä jos olisi halunnut olla niiden ihmisten kanssa tekemisissä, mitä mun äiti tai isä sitten menisi tekemään tuollaista. Että toivottavasti en ole sitten itse semmoinen vanhempi. Mutta tietysti mä ymmärrän sen, että hätä, koska siis se on niin tärkeää se ystävien saaminen ja semmoinen. Mutta mun mielestä vanhempana ehkä yrittää vaikka rohkaista siihen, että täällä olisi nyt tämmöinen kiva leiri vaikka, tai haluaisitko sä lähteä tänne, tai just joku harrastus, että olisiko tää kivaa harrastaa jotain tällaista asiaa, missä sä voisit sit
tavata jotain muita ihmisiä. Mutta se, mikä mun mielestä on aika tärkeää, että niinku vanhemmat ei ainakaan sortuisi arvostelemaan niitä kavereita tai jotenkin, että sä et saa kaverata tollasen kanssa tai mä en haluaisi, että mun lapsi on noitten kanssa. Että ei ainakaan niinku semmoista arvostelua tulisi. Mutta sitten siinä on kyllä myös sekin, että no en mä sano, että mun vanhemmat olisi ikinä niinku arvostellut mun kavereita, mutta kyllä se on niistä, niinku, kenestä nykypäivänä huomaa, että niillä ei mene hyvin. Niin on silloin jo varoitellut. Olin just sanomassa, että pyöriä tuossa porukassa. Joo, tavallaan ei ole kielletty ikinä, mutta tavallaan sitten ehkä kun siitä porukasta on just päässyt pois ja tavallaan oma käytöskin on sen niin kuin johdosta muuttunut, niin sitten on tullut se, että kyllä mä olin vähän huolissani. Ja tavallaan kyllä mä sitten tiedän, että jos se olisi mennyt niin kuin pidemmällä, niin olisi mua sitten ruvettu niin kuin varoittelemaan, että hei, että ootko huomannut, että tämmöistä ja tämmöistä. Ja totta kai se niin kuin kuuluukin siihen, että se nyt on vähän sama kuin, että jos sulla on 10-vuotias lapsi, joka alkaa yhtäkkiä hengailla joku 30-vuotiaan kanssa, niin se on vähän sama niin kuin niissä yhteydessä, että jos siellä on ihan oikeasti joku niin kuin, joka on vallannut jonkun autiotalo ja dokaa siellä, ja niin onko kiva, että sulla on kavereita yhteisiä ja kiinnostuksen kohteita, niin totta kai siis vanhempi on aina vanhempi. Sama tuohon niin kuin internet-some-asiaan, niin kyllähän se niin kuin, tavallaan on vanhemman vastuulla ikään kuin jotenkin selvittää, että missä nuori pyörii, mutta monella se varmaan jää siihen, että kun on tällainen keski-ikäinen boomeri kuin meikäläinen, niin sitten niinku on silleen, että no, mä käynyt tuolla Jodelissa, ei ollut ihan mun juttu. Sitten koko ajan tulee niinku uusia, ja sitten sä jäät siihen just, että no, tää Facebook on tosi kiva, tämä mäkin mun ikäiset. Että se oikeasti sitten vaatii sen, että niinku vanhempi on tavallaan näkee vaivaa. Joo. Että sitten niinku ikään kuin osaa myös varoittaa ja tavallaan kertoa sitten ehkä niistä vaaratekijöistä. Mutta kuka sitä niin kuin muuten nuorelle tekisi, koska et sä voi tavallaan sitä sälyttää ihan niin kuin vertaisnuorille, että varoitellaan kaikesta, mihin voi törmätä. Toki sekin tulee, ja jos mä ajattelen lukiolaiset, niin ehkä parhaiten varoittelee toinen toisiaan ja neuvoo myöskin teknologian suhteen ja netin suhteen niin kuin toisiaan. Mutta kyllähän se niin kuin vanhemmalta pitäisi tulla se, että miten liikutaan netissä tavallaan turvallisesti. Ja se mediakasvatushan on yksi osa niin kuin vanhemman kasvatusta. Ja tällä hetkellä niin kuin koko ajan vaan enemmän ja enemmän tavallaan vastuulla. Et se on ihan sama kuin, että sä jättäisit tavallaan kasvattamatta lapselle pöytätapoja tai semmoisia, että se on nykyaikaa ja ihan vähän sama kuin, että turvallinen reitti koululle aikanaan. Tavallaan. Tavallaan, että asettaa niinku tietynlaiset rajat, mutta sitten ei kuitenkaan niinku... Joo, ja sitten semmoiset vakoiluohjelmat ja se, että hankin tunnukset valdeorofiililla kaveriksi ja kaverin kaveriksi, niin se ei ehkä sitten ole sit semmoista, että koska tavallaan... Se ei ole ehkä semmoista luottamusta. Niin, se luottamus täytyy olla, mutta tietyllä lailla se luottamus täytyy myös ansaita, että sitten senkin voi menettää sitten silloin. Ja on totta. Että tämä on vähän semmoista, mun mielestä niinku vanhemmuus on muutenkin semmoista, että koko ajan joutuu niinku kasvamaan, niin kyllä mä sanon, että lapsi kasvaa siitä semmoisesta pottaharjoitteluiästä ja alkaa niinku mennä kavereiden kanssa, niin sitten täytyy myöskin se vanhemman tavallaan kasvaa siihen, että mitä ne tunnetaidot, sosiaaliset taidot, miten mä opetan niitä kaveritaitoja sille lapselle. Ja sitten kun mennään nuoruusikään, niin sitten tämä niinku, no se alkaa jo oikeastaan aika pienestä kouluikäisestä nykyään, että kun lapset saa ekalle luokalle kännykän, että mitä niinku, mihin sillä pääsee sen rajaaminen, kun sä oot pieni. Sitten kun on isompi, niin sitten tavallaan ottaa selvää, missä liikutaan ja mitä siellä liikkuu, minkälaista sisältöä. Jos tavallaan pystyy rakentamaan semmoiset luottamukselliset välit ihan kysymällä, että mitä sä teet siellä, näytätkö sä mulle? Niin. Koska siis en mä nyt usko, että jos et sä nyt ole töissä jossain niin kuin somemaailmassa, niin varmaan niin kuin keski-ikäinen ihminen ei yhtä hyvin handlaa sitä. Jos mä ajattelisin, mä toivoisin ainakin, että mun lapsi silleen luottaisi ja tietäisi, että mä oon kiinnostunut sen asioista. Niin että se sitten niin voisi näyttää, että mä oon täällä ja tällaista ja sellaista. Ja sitten voisi esimerkiksi vaikka just puhua siitä, että eihän ole mitään pahaa, että jos sä kuvaat vaikka jotain videota TikTokia, että tanssitte tuolla ympäriinsä. Mutta sitten, että siellä on
aika idioottimaisia haasteita, että älä välttämättä osallistu tähän, koska henki voi mennä. Mutta tavallaan niinku, mä oon ainakin iloinen itse siitä, että mulla on ala-asteella niinku mun parhaat kaverit on ollut niinku 2 vuotta vanhempia. Joo. Silleen, että mä oon ollut yli 3. luokalla ja ne menee 5. luokalle. Niin sit ne on ehkä vähän niinku sit, kun ne on kuitenkin ne on muutaman vuoden eellä, niin osannut sitten ohjata niinku vähän siinä, että älä laita mitään tuollaista tyhmää sinne ainakaan. Tai niin, että se pysyy siellä. Niin, että tavallaan, koska ei mun vanhemmilta, ne käyttää tasan Facebookia, ne ei mistään ymmärrä tommosesta, että tavallaan sit se on niinku tullut isommilta sisaruksilta tai niinku just vanhemmilta kavereilta semmoinen ohjaus siellä. Koska kyllä semmoistakin tapahtuu, että sit sä laitat sinne jotain, etkä tajua, että toi ei ole ehkä ihan fine. Ja sit sua kiusataan. Joo. Ja sit sua kiustaa sitä monta vuotta. Tavallaan en mä tiedä, onko se sit vanhemman vastuulla tuossa kohtaa. Kenen vastuulta? Varmaan tavallaan vanhemman pitäisi opettaa sit se media, tavallaan semmoinen median lukutaito tai semmoinen, että tietää mitä sinne tekee. Se on niin kuin, että tavallaan se mediakasvatus kuuluisi vanhemman vastuulle myös, ei vaan koulun vastuulle. Että sun tavallaan pitäisi ohjata. Tavallaan niitä on niitä semmoisia oppaita, että niin kuin millä sä kasvatat turvalliseen netin käyttöön, esimerkiksi se somen käyttöön vanhemmille. Että täytyisi vaan niin kuin, ihan samalla lailla kuin jokainen keski-ikäinen työssään kouluttautuu, niin sitten pitäisi vaan motivoitua kouluttautumaan vanhemmuudessa. Että nyt minä olen nuoren ihmisen vanhempi ja minun täytyy tietää myös niin kuin esimerkiksi somemaailmasta muutakin kuin se Facebook. Nimenomaan. Viimeisellä sekunneilla, niin onko vielä jotain lisättävää tai jotain, niin kuin, mitä haluaa esimerkiksi kysyä meiltä? Ei mulla mitään muuta tule mieleen, kuin että onko teillä semmoisia vinkkejä, mitä te antaisitte, jos joku kokee, että on yksin, että mikä voisi toimia. Koska sitten näähän on näitä meikäläinen boomerina täällä. Mene sinne seurakunnan tapa. Mutta mä oon ihan niinku samaa mieltä. Mä en välttämättä lähtisi sinne seurakunnan tapahtumaan, mutta just se, että harrastuksia ja ihan vaan niinku se, että rohkaistut ja kysyt, että hei, tehdäänkö jotain? Ja mun mielestä tärkein on se, että sä uskallat kertoa sitä yksinäisyydestä jollekin. Joo. Jos sulla on vaikka luotettava aikuinen tai isosisko tai isoveli tai veli tai joku kaveri edes. Tai joku, että sä uskallat kertoa sitä jollekin sitä, että sulla on yksinäinen tunne, niin sittenhän sä saat varmasti sitä kautta sen rohkaisun. Niin, ja joku muu voi olla ihan samassa tilanteessa. Ja sitten te voitte olla ystäviä. Niin, tai tavallaan silleen, että mä tiedän, jotenkin uskaltaa ehkä niinku sanoa sen, koska tavallaan sittenhän sä löydät niinku varmaan niinku, no just samassa tilanteessa vaikka olevia ihmisiä. Sitten et jotkaan enää yksin, kun teidän tiet kohtaa tai silleen. Tai jos sulla on tosi yksinäinen ja vaikka jotain itse tosiajatuksia, sitä on niinku pakko uskaltaa sanoa. Niin, ja sitten tavallaan en nyt voi sanoa, että on hyvä ymmärtää niin kuin hakea apua siihen, mutta tavallaan ymmärtää se oma tilanne ja sitten lähtee ettei ratkaisua siihen. Joo, mulle tuli just mieleen se, että mehän niin kuin opiskeluhuollossa sekä kuraattori että minä psykologi, niin tavallaan näitä kysymyksiä käydään siinä vaiheessa varsinkin läpi, jos se sitten on jo ihan ahdistuneisuutta tai vaikuttaa mielialaan. Joo. Myöskin ihan niin kuin sen pohjalta, että niin kuin opiskelijat ottaa yhteyttä, että on semmoinen olo, että on yksin, joko niin kuin tunnetasolla tai sitten niin kuin ihan muutenkin. Niin, että tavallaan uskaltaa niin kuin sit, tavallaan tehdä itselleen sen palveluksen niin ja hakea apua sitten. Tai sitten, jos nyt ei ole ihan niin kuin kriittinen tilanne, niin en mä tiedä, ehkä sitten semmoista rohkaisua, että uskaltaa kannustua. Niin, yrittää tutustua uusiin ihmisiin tai aloittaa uuden harrastuksen tai menee johonkin paikkaan, missä yleensä on nuoria, vaikka on noita nurtsia ja tämmöistä. Miten sitten niin kuin miettii, että jos haluaa jonkun rohkaisevan sua, niin mistä sitten se toinen tietää, että tarvitsee sitä rohkaisua, jos ei sulla itse löydy sitä niin kuin rohkaisua? Eikö se ole vähän niin just tavallaan, että eihän kukaan voi lukea sun ajatuksia ja tähdistä lukea, että sitten täytyy nöyrtyä, en voi sanoa nöyrtyä, mutta myöntää se, että mulla on tällainen tilanne ja kertoa siitä jollekin. Miten niin kuin vaikka kaverin näkökulmasta, miten sä voit nähdä, että toinen on yksinäinen? Silleen niin kuin ulkoapäin. No eihän se välttämättä näkään muuten kuin semmoisissa tilanteissa, vaikka koulussa, että se jää koko ajan niin kuin porukoitten ulkopuolelle. Ja mun mielestä semmoinen ihminen, joka näkee sen, niin kyllä se on vähän sen vastuulla. Sitten vaikka yrittää ottaa se mukaan. Tavallaan, että voi sen verta tehdä. Kiitos Virpille, kun tulit meidän vieraaksi. Kiitos teille, oli ihan hirveän kivaa.
Muistakaa, että apua on saatavilla vaikeissa tilanteissa. Kiitos kun kuuntelit tämän jakson yksinäisyydestä. Moikka! Moi moi! Moi.